että jos Erkki Tuomioja puhuu tällä tavalla. Minusta on perin oudoksuttava, että Mauri Pekkarinen joutuu nostamaan pikkusormensa jälleen kerran. No pojat, älkää nyt tulko tänne sekoilemaan, kyllä minä määrän täällä. Äläs nyt sano tuolla tavalla. Kyllä se homma menee niin kuin minä sanon, kyllä. Vaikka pressana enää olekaan. Näin se on. Ja sitten kun olet näin iso mies. Ja ihan yhtäkkiä sä oletkin niin kuin tuntematon sotilas. Se on kauhia. näin ne äänet vaihtuu. Kyllä ne vaihtuu. Joo. Valitettavasti. Joo. Itsevaltiaat sai alkunsa 1998, kun mietittiin, että miten päästäisiin tekemään poliittista satiiria paikkoihin, jonne media aikaisemmin ei ollut päässyt. Kaksi ensimmäistä vuotta kului pääsääntöisesti vaan siinä, että yritettiin kartoittaa, millä tekniikalla ja keiden tekijöiden voimin sarjaa voitaisiin tehdä. Vihdoin ja viimein löydettiin Suomesta sitten Kurosen Jani ja kumppanit, ja sitten lähdettiin eteenpäin. Ensimmäisen kerran, kun Olli Haikka esitti tämän itsevaltiaat ajatuksen, niin tuntuhan se mahdottomalta, mutta vähän mietittyään ajatus oli mahdollinen. Pitkö se jonkun muun kanssa? Etkö pitänytkin? Pidit? Kenen? Tuomioja. Mä arvasin. Hahmottelitteko te yhdessä ulkopoliittista linjaa? Tai älä kerro. En mä halua kuulla. Erkki onkin varmaan kiva, kun se on uusia kokemata. Tarja, ei se merkinnyt mitään. Se oli vaan tämä yksi kerta ja mä ajattelin sua koko ajan. Olisit ajatellut mua ennen kuin rupesit palvelemaan. Lähteä toteuttamaan itsevaltiaita oli samaan aikaan hyvin innostava ja samaan aikaan hyvin pelottava juttu, koska tosiaan sen toteuttamisen onnistuminen oli kuitenkin suuri kysymysmerkki. Ensimmäiseksi me alettiin luonnostella ja piirtää näitä hahmoja ryhmässä, että mitä kaikkea mahdollista, kaikkia mahdollisen näköisiä hahmoja voisi olla, ja tehtiin piirroksia. Siitä sitten, kun oli joku perusajatus ja idea siitä hahmosta, minkälainen se on, niin siitä siirrytään sitten tietokoneelle. Et aluksi tehtiin semmoinen mallipää, josta alettiin sitten niinku etsiä niitä muotoja, näitä tunnistettavia muotoja. Paavo oli se hahmo, joka syntyikin ensimmäiseksi, että on ihan ensimmäinen. Et kun tämä tuli, niin sitten päätettiin, että okei, lähdetään tähän suuntaan kehittämään niitä muitakin hahmoja. Paavo lähti mulla silloin, mä tiedän, muistatko, treenailtiin niitä, niin lähdin työtämään leukaa eteenpäin ja kädet täytyy roikkua. Näin, jalla. Lempeä. Hyvin lämpää hymy. Taas 200 apinaa on valloillansa. Ja niistä jokaisen on valinnut tää kansa. Voi voi. Nuo 200 apinaa jos häkkiin saisi. Niin silloin hiukan Paavo parkaa helpottaisi. Annelihan tietysti joutui tuossa varsinkin männäaikoina tekemään enemmänkin hänen lyhyen, mutta sitäkin tunnetaman pääministeri uransa aikana. Niin kyllä se sillä lailla asettu siihen, että se on niin kuin jollain tavalla tuossa. Että just tämä, että silleen paljon niin kuin tämä liiku oikein mikään, aika semmoinen kolee se on ja kiree. Nyt kun minä käytännössä olen tasavallan ykkösnainen, niin... Mitä? Sinäkö? Pääministeri on käytännössä ylin vallankäyttäjä. Haluan kiittää sinua, Tarja, siitä, että raivasit meille naisille tietä. Naiset, my ass! Tässä on halosesta luonnoksia. Näissä nyt näkyy semmoinen tietynlainen tätimäisyys näissä kuvissa ja sitten täällä tämmöinen raivostuminen. Kyllähän Tarjan ääni lähtee aika pitkälti suun asennosta. Suun asento on aika tärkeä, jos me mietitään sitä
aika pitkäksi yritetään saada suuta. Leveäksi menee. Leveäksi. Tavallaan. Jos mä nyt puhun omalla äänellä, niin tällä tavalla ja laitan siihen vähän pyöreitä. Niin se varmaan on. Hahmot päätetään tietenkin demokraattisesti, parlamentaarisesti, eli tuottajat ja käsikirjoittajat ja ohjaaja päättää yhdessä, ketä uusia hahmoja tulee. Meillähän on semmoinen pääsääntö, että joka kausi pitäisi lanseerata yksi uusi hahmo. Itsevaltioiden hahmoihin liittyy aika paljonkin riskejä, koska meillä on esikuvana oikeat poliitikot ja me hyödynnetään, me käytetään materiaalia heidän julkista kuvaansa ja heidän kirjoituksiaan ja televisioesiintymisiä ja kaikkea mahdollista taustatietoa, mitä me henkilöistä saadaan. Toisaalta me ollaan tekemässä niistä hyvinkin tyyliteltyjä karikatyyrejä. Se maailma ehkä tuli ennemminkin hahmojen näköiseksi kuin toisinpäin sitten. Itsevaltiaiden visuaalinen tyyli on rakentunut aika vahvasti ikävien teknisten rajoitteiden ja aikarajoitteiden puitteissa. Tärkeimpiä elementtejä oli löytää semmoinen muotokieli esineille, taloille ja kaikille muulle kamalle, mitä täällä näkyy, joka on helposti toteutettava ja saadaan mitä tahansa asioita tähän samaan muotokieleen. Itsevaltiossa me käytetään aika pitkälti tämmöisiä pyöreitä, pehmeitä muotoja. Et silloin kun tyylisuuntaa alun alkaen mietittiin, niin se päätettiin silloin heti jo, että millainen, että meillä on nämä ylöspäin pyöristyvät ja kapenevat rakennukset ja kaikki tämä, että me pysytään siinä samassa tyylilinjassa. Samalla tavalla kuin oikeassa elokuvatuotannoissa, niin lavastuksessahan ei ole järkeä tietenkään tehdä mitään sellaista, mikä ei näy kuvassa. Eli jos täällä nyt niin kuin normaaleja kuvakulmia, mitä jossain täällä eduskuntatalon ympäristössä on, niin ne on yleensä täältä alhaalta, eikä mitään tämmöisiä hirveän laajoja kuvia. Eli tämä loppuu käytännössä heti. Ikään kuin kulissiseinä. Tässä on tämä meidän kirjasto. Ja tänne kasataan sitten sitä mukaan, kun mä mallinnan uusia esineitä, uusia lokaatioita. Ja Antti, joka tekee sitten eläimet pääsääntöisesti. Niin tänne sitten sitä mukaan niitä laitetaan, että täällähän on ihan valtavasti kaikkea kamaa, mitä tässä on tarvittu. On ihan joka lähtöön. Itsevaltioiden prosessissa käsikirjoituksesta televisioon vie yhteensä 4 viikkoa. Tämä on aika pitkä aika ajatellen sitä, että meidän pitäisi olla koko ajan hyvin ajankohtaisia ja siellä pitäisi olla mahdollisimman paljon samalta viikolta poimittuja asioita. No, käsikirjoitusprosessi sen jälkeen, kun me ollaan päädytty yhteisymmärrykseen siinä, kun työstetään aina 2 jaksoa kerralla. Meillä on 2 aihetta, niin yleensä sen jälkeen aletaan kimpassa sillain työstämään, ideoimaan. Et haetaan, ikään kuin tehdään semmoinen niin kuin valtava kaivutyömaa, yritetään löytää kaikki niitä mahdollisia näkökulmia, mitä tämä aihe voisi tuottaa. Ja siihen vaiheeseen nyt sitten yleensä osallistuu vaihtelevassa määrin ohjaaja, tuottaja. Eli yleensähän se kysymys, mitä me esitetään, että mitä jos? Pikkuhiljaa siitä saadaan kasaan semmoinen liuskan tai 2 mittainen runko, jonka pohjalta sitten jompikumpi ryhtyy jaksoa kirjoittamaan. Ja siitä kirjoitetaan ensimmäinen versio ja sitten sitä joukolla mietitään, hiotaan, saadaan kommentteja ohjaajalta, tuottajalta. Ja kirjoitetaan 2. versio. Kyllä. Kirjoitetaan 3. versio. Joskus niinkin ja useimmiten sen jälkeen jakso on valmis nauhoitettavaksi. Itsevaltioiden käsikirjoituksissa olennaista mun mielestä on se, että jonkunnäköinen napanuora tämän todellisuuden, jota Arkadianmäellä eletään, ja toisaalta sen keinotodellisuuden, jota tässä meidän itsevaltioiden tyhjää täynnä olevassa maailmassa pyöritetään, niin että siinä välissä kulkisi jonkunnäköinen napanuora, joka syöttäisi oikean elämän asioita tänne meidän keinotodellisuuteen. Mehän jopa kalenteria tutkitaan sillä silmällä.
että mitään juhlapyhiä, mitään niin kuin tapahtuu. Jopa ollaan tehty sellainen lista, johon on merkitty jopa täyden kuun aika, että jos sattuisi näin käymään, että joku saisi kuuhulluuskohtauksen, alkaisi ulvoa eduskunnan katolla, niin me ollaan kyllä valmiita siihenkin. Itsevaltiaiden prosessi menee sillä tavalla, että sillä viikolla, kun käsikirjoitus valmistuu, mennään äänitystudioon ja ohjaajan valvonnan alla kaikki kolme näyttelijäimitaattoria ovat samaan aikaan studiossa ja dialogiraita äänitetään siten, että ensin kohtaus harjoitellaan, sen jälkeen äänitetään, ohjaaja hyväksyy ja siirrytään seuraavaan kohtaukseen. Pannas vauhtia lisää siitä jäätelmäkin syömisestä lähtien. Oletteko te valmiit? Joo. Okay. Poistetaan sotamies jäätelmäkin vuonna vahvuudesta. Täällä olisi jo tomaatit hollilla! Ja samoin täällä! Nonnii! Konekiväripössäkkeet valmiina! Tulta! Eihän tästä mitään tuu! Nouskaa ylös! Nyt hyökätään! Tästä mennään läpi niin, että heilahtaa! Kuinkahan tuossa käynee? Huonosti arvelen. Tomaatti, perskuta! Ehdotan hei pikaista vetäytymistä! Mutta eihän kaveria saa jättää. Voi. Perskuta! Oottekeen! Tässä musta on kyllä tärkeää, toisin kuin sanotaan jossain duppauksissa, niin on tärkeää se, että kohtaukset on kuitenkin kokonaisia, että me ollaan yhtä aikaa studiossa, että me kuullaan toinen toisemme, että se rytmi muodostuu siinä niin kuin livenä, ainakin suurin piirtein. Sen lisäksi, että saa, niin kuin, saa luotua sen kohtauksen jännitteitä hirveän paljon paremmin, kuin ollaan yhdessä. Herra varjele! Auttakaa! Täällä jumalaton tomaatti syö parlamentaarikoita! Tämä dialogi leikataan seuraavana päivänä siitä, kun se on äänitetty. Tämä leikkaaminen käytännössä tarkoittaa sitä, että sieltä otetaan stappelit eli virheet pois, tiivistetään joitakin kohtia, korjataan ehkä vähän rytmiä. Kun käsikirjoitus on hyvä ja sitten siihen on vielä jotenkin tosi onnistuneesti näytelty, niin se antaa sitten animaattorillekin semmoisen suunnattoman kipinän niin kun tehdä sitä työtä, että se tavallaan se onnistuminen kertautuu. Seuraava konkreettinen työvaihe on sen kuvakerronnan suunnittelu, ja sitä kautta tässä vaiheessa tehdään usein tällaiset motion capture, niin me sanotaan ihan vaan motion capture-listat. Ja voitaisiin puhua ehkä liikkeen vangitsemisesta, niin jossa ihmisnäyttelijä näyttelee hahmojen liikkeitä. Se on yksi tämmöinen apuväline, mitä me käytetään, mistä on apua lähinnä sellaisissa kohtauksissa, mitkä on hyvin tämmöisiä perinteisiä tämmöisiä TV-draaman kohtauksia, missä joku hahmo kävelee johonkin huoneeseen, puhuu vähän aikaa, kävelee pois. Kyse on oikeastaan niin kuin kolmion mittauksesta, että jokainen kamera kuvaa, pyrkii kuvaamaan sen pallon, ja sitten kun kolme tai enemmän kameroista näkee sen pallon, niin se pystyy laskemaan kolmiulotteisessa avaruudessa sen sijainnin. Katohan tuonne! Tarjo, mitä sinä teet? Älä siinä tarjattele, äijän köriläs. Mutta minä olen Paavo, ja sinä olet presidentti. Sovinisti pahkasika niska sinä olet. Vai presidentti? Mukaan nainen presidenttinä, katin kellit kans. Ei ikinä tässä maailmassa. Häivyt, turilas! Onko Tarja mennyt sekaisin? Ei tunne minua, ja huitoo tuolla tavalla presidentti. Kuvasuunnittelun pohjalta aletaan sitten animoimaan. Se aloitetaan sellaisilla erittäin yksinkertaisilla hahmoilla, joilla ei ole mahdollista esimerkiksi tehdä ilmeitä. Ja ne on hyvin niin kuin kulmikkaan muotoisia myös. Mutta se on mielenkiintoista, kuinka tärkeä se työvaihe on, koska jo siinä vaiheessa näkee ihan täysin, että toimiiko se kohtaus vai eikö se toimi. Animaattorit, joita on Laura Neuvonen, Teemu Auersalo, Sini Lindberg,
Luca Bruno ja Patrick Marke ja Petri Pystyneenkin aina välillä meitä auttelee ja sit minä kanssa. Niin siinä ei ole niinkään tekninen osaaminen se avainsana siinä työssä. Eli se on sillä tavalla tosi iso tontti, että siinä täytyy osata kuvakerrontaa, siinä pitää osata leikkausta ja siinä pitää osata liikutella näitä meidän hahmoja ja siinä pitää osata ymmärtää niin kuin näyttelemistä ja niiden hahmojen tunnetiloja. Yleensä mä laitan niille alkuun semmoiset hyvä alkuasetelma. Eli nyt ne menee istumaan tuohon pöytään ja niillä rupeaa keskustelemaan. Laitan Paavo istumaan. Nyt esimerkiksi tässä Paavon oikeassa kädessä on tällainen piste, jota liikuttamalla mä saan ton oikean käden liikkumaan. Mä voin laittaa se ihan mihin vaan. Laitetaan se pöydälle. Ja sitten täältä mä voin laittaa sen sormien asennot eri asentoihin. Eli tämän käden sisällä on semmonen näkymätön luuranko ja tää piste ohjaa sitä luurankoa ja se seuraa siitä. Silloin kun sä oot sen vartalon animoinut, tehnyt sen kuvakerronnan ja leikkauksen, niin se ilmeiden teko on itse asiassa, niin kuin voisi sanoa, että pelkkää työtä. Mulla on tässä tämmöisiä erilaisia työkaluja, millä mä saan liikuteltua niitä kulmakarvoja, nenää, suuta. Mä saan laitettua niille vaikka vähän surua, Paavolle vähän nenää ylös alas. Sitten meillä on lisäksi täällä valmiiksi tehtyjä ilmeitä, mitkä nopeuttaa sitä toimintaa, että me voidaan valita Paavolle vaikka suoraan täältä, että iloinen ilme, raivo, pelko. Ja sitten niitä pikkusen muuttamalla me saadaan semmosia sen laatuisia, mitä me halutaan, mikä sopii siihen dialogiaan, mikä sopii siihen ääneen. Oikeastaan kun se on valmis se luonnos tästä kohtauksesta, niin sitten siinä vaiheessa ohjaaja tulee katsomaan sitä ja sanoo sitten omat mielipiteensä niistä ratkaisuista, mitä siitä on tehty. Ja sitten siihen tehdään ohjaajan toivomuksen mukaan korjauksia. Lipponen lähtee nouseen. Sitten on se, Kääriäinen tulee alas ja samanaikaisesti kamera lähenee ja se rajaa luonnollisesti Kääriänsä pois. Tähän mennessä aikaa on kulunut noin 2 viikkoa ja meillä on hyvin raffin näköinen animaatiokuva, mutta itse asiassa kaikki kohtaukset on siinä vaiheessa jo tehty. Viikolla 3 animoitu kuva rendataan, valaistaan, siihen tehdään erilaisia erityistehosteita ja kuva viimeistellään. Tämä siitä seuraa. Räsänen armahtaa. Minä en. Mä jää sairaan. Joko uskot, että maailma olisi erilainen, jos sinua ei olisi olemassa? Vetääkö Kääriäiset? No pikkasen pistetään perskutarjallaan. Niin, me ollaan molemmat puolustusministeriä Iisalmista lähtien. Aivan tokkeissa. Hyvin pitkältä ja hyvin syvältä ja pellolta. Valmis animoitu kohtaus tulee tänne ylös, niin alkaa valaisutyö. Meidän valaisu on rakennettu automaattiseksi sillä tavalla, että meidän ei tarvitse asettaa muuta kuin päävalo. Ja automatiikka hoitaa periaatteessa ihan perus 3-pistevalon sinne, eli takavalo ja täytevalon sitten. Päävalon lisäksi. Meillä on sellainen render, sitä sanotaan render farmiksi, jossa on läjätietokoneita, jotka sitten laskee niitä kuvia. Kuvat tulevat tänne edittiin valokuitua pitkin, jolloin kuvat niin sanotusti importoidaan ja konvertoidaan tämän editin ymmärtämään muotoon. Muistan, joskus me katsottiin semmoista jaksoa, missä Ben Tyskovits, sen nenästä puuttu puolikas. Ja jo silloin, kun me katseltiin sitä, kun se hääräili ilman toista nenän puolikasta, niin alkoi semmoinen pieni tirskuna. Mutta viimeistään siinä vaiheessa, kun Sauli Niinistö kehotti Bentsyä, että ei kannata olla noin nenäkäs, niin kaikki räjähti nauramaan. Siinä tekovaiheessa se huumori saattaa lähteä aika erilaisistakin asioista, mitä se sitten, mikä sen lopullisen tuloksen ja sitten tämmöisen ehkä isompaan yleisen purevan huumoria. Matsku tulee meille, niin se kuulostaa tältä.
siinä ei ole mitään. Ja sitten sinne tehdään fouleja, tehosteita, sitten tulee musiikkia, atmoja ja vihdoin viimein... Mitä siinä on? Ettei vaan kirjepoppa. Mauri, ole varovainen. Olikohan se 50-60-luvulla, kun tämmöinen amerikkalainen elokuvatyöntekijä Jack Foley keksi, että siis elokuvia voi tehdä ääniä jälkeenpäinkin. Sitten katso kuvaa ja näyttelijä kävelee kuvassa, niin hän käveli sitten jonkun alustan alla. Jos kuvassa on hiekka-alusta, niin sitten yritetään saada samaa soundia sitten Foley-tehosteessa. Ja siitä sitten lähti, että ruvettiin käyttämään tämmöistä termiä kuin Foley Effects, Foley-tehosteet. Oletko valmis? Yeah. Itsevaltiaisiin on tehty erikseen musiikki. Tauri Oksala on säveltänyt tähän semmoisen, mitäs musiikin lajia se nyt onkaan? Bluegrass, ragtime. Sen tyyppisen musiikin. Ja sitä on matkan varrella tehty myös lisää tarpeiden mukaan. Tietyllä musiikin valinnalla haetaan kohtauksen tietty tunnelma. Sinä siis tarkoitat Seppoa, etkö? Ai, sinä tarkoitat Eskoa, et vai? Sinä siis tarkoitat sittenkin Seppoa, et? Sinä tarkoitat itseäsi, etkö? Siis Seppoa, sinä siis tarkoitat... Sanoinko muuten Seppoa? Tuota näkymätöntä kaveria tuossa, tuota huonekasvia, Seppoa, Eskoa, etkö? Ai, sinä tarkoitat siis minua. Musta on hauska tehdä ääniä tähän, kun voi tehdä karikatyyrejä ja kliseitä. Välillä tuntuu, että kliseiden käyttö on suotavaa jopa. Aika harvoin pääsee tekemään Suomessa avaruuselokuvaan ääniä esimerkiksi, tai lännen elokuvaan, että tässä on paljon mahdollisuuksia. 5, 4, 3, 2, 1, ja nyt! Ohjaaja käy katsomassa ja kuuntelemassa jakson torstaina iltapäivällä, jolloin jakso rupeaa saavuttamaan sen hahmon, minkälaisena katsoja sen lopulta näkee lauantai-iltana televisiosta. Ja perjantaina ääni ja kuva saatetaan yhteen leikkausyksikössä niin, että syntyy valmis lähetysnauha, joka sitten kiikutetaan perjantaina Yleisradioon ja lauantaina 21.15 se samainen ohjelma tulee ulos televisiosta. Me pystyttiin valmistelemaan sitä prosessia sellaiseksi, että siitä oikeastaan kaikki semmoiset mahdolliset turhat työvaiheet oli suunniteltu poistettaviksi. Eli esimerkiksi hahmojen puhe, eli huulien liikuttaminen on meidän omalla ohjelmistolla toteutettu. Mahdollisimman suurella automatisoinnilla päästään tasalaatuun, mikä on näin nopeassa animaatiotuotannossa huomattavasti tärkeämpää kuin se, että meillä olisi aivan upeasti valastuja kuvia. Tuon Satumusikaalin kanssa kävi silleen, että mä olin mallintanut yhtä lokaatiota, enkä ollut sitten tietenkään typeränä muistanut seivata ihan muutamaan tuntiin ja sitten se kaatui ja mulla meni useamman tunnin työ hukkaan ja siinä vaiheessa sitten kello oli aika paljon illalla, mä oon selvä, nyt riitti meitsille, että mä lähden himaan. Se on hirveän lohduttavaa, että oikeastaan se kertoo siitä, että kuinka tärkeää on niin kuin se, että miten sä käytät sitä laitetta. Eikä se, että kuinka tehokas se on. Varsinkin nykyään, kun tietokoneita tulee joka vuosi 2 kertaa nopeampi ja tehokkaampi tietokone, niin ei sillä loppujen lopuksi kuitenkaan sitten ole niin paljon väliä, jos sä tiedät oikeasti, että miten sä sitä käytät. Mä oon Teemu. Olen animaattorina Itsevaltioissa ja teen tätä työtä Irlannista käsin. Sillä, että Teemu työskentelee Irlannista käsin etätyönä, niin ei ole hirveästi merkitystä juuri oikeastaan meille kenellekään, että se ei hirveästi meidän työtä mitenkään hidasta tai pitkitä tai mitään. Joskus Dublinissa, kun mä kerron ihmisille, mitä mä teen, että niin ihmiset tietysti yleisesti ottaen niin kuin ihmettelee, että
onpas kummallinen työ ja pääsee poliitikkojen naamoja vääntelemään. Muistaakseni Irlannin televisiossa on ollut joku ohjelma, tämmöinen vastaava näyttelijöillä tehty, ja mikä sitten jouduttiin kesken kautta lopettamaan, kun se oli sitten ilmeisesti jotenkin liian hurja. Me tehdään tällaista työpaikkakomediaa tässä, että miten eduskunnassa, joka on yksi Suomen näkyvimpiä työpaikkoja, niin miten siellä asiat ei oikeasti aina suju niin hallitusti ja hillitysti kuin mitä poliitikot itse haluaisivat ehkä antaa ymmärtää. Semmoisia niin hienoja onnistumisen hetkiä sarjasta johtuen sarjan ulkopuolella on muutamia. Ehkä mun mielestä mielenpainuvin on se, että tulin Joensuusta junalla Helsinkiin ja mulla on itselläkin 3 lasta, joten istuin lasten junavaunussa ja yhtäkkiä yksi lapsista huusi, kun ajettiin eduskuntatalon yli, että kattokaa, tuolla on itsevaltiaiden taloja. Sitten kaikki juoksi kattoo, että joo, siellä se on. Ylipäätään kaikkein parasta sarjan teossa on tietysti se, että kun tulee onnistunut jakso, niin se tarkoittaa sitä, että jokainen lenkki siinä ja jakson tekemisessä on onnistunut, eli siellä ei ole ollut heikkoa lenkkiä. Eli ylipäätään se, että saadaan monen ihmisen työpanos toimimaan yhdessä aivan loistavasti. Mitä? Olen sä mitään oppinut tästä dokumentista? No jos ei nyt yhtään mitään muuta, niin ainakin sen, että kyllä tieto lisää vaan tuskaa. Juu. Minä en edes muistakaan. Thank you.